7.5.2025 Suomen jääkiekkomaajoukkue saapuu Tukholmassa pelattaviin jääkiekon maailmanmestaruuskilpailuihin. Aiemmin keväällä pelattu tappiollinen 4 maan turnaus on jättänyt jälkensä Antti Pennasen Leijoniin. Edessä on valtava haaste, kun Suomella on turnauksen alkaessa vain 6 NHL-pelaajaa, joista nimekkäimpinä Teuvo Teräväinen, Eeli Tolvanen ja Juuse Saros. Lisää merkityksellisyyttä kisoihin tuo myös se, että ne tulevat jäämään selostajalegenda Antero Mertarannan viimeisiksi. Suomi on listattu vedonlyöntitilastoissa vasta 6. suosituimmaksi voittajaehdokkaaksi. Leijonien kapteenin nauhaa kannattelee Mikko Lehtonen, joka on muun muassa voittanut KHL:n puolustajien pistepörssin kaudella 2020. Valmentajakolmikko Pennanen, Manner ja Tapola ovat kovan haasteen edessä. Koetko sä, että sun on pakko muuttaa Leijonien pelityyliä, koska joukkueella on ollut sellainen aika maailmanlaajuisesti tunnettu tapa pelata, on mies ruorissa vaihtunut, niin koetko niin, että on pakko muuttaa pelitapaa? Niin, ja mä tiedän mikä siinä nyt sit isossa kuvassa muuttuu edes, että kyllä siellä ihan niitä vanhoja hyviä malleja on, että jotkut pelivaiheet pelataan toisella tapaa, mutta eikä mulla mitään pakkoa ole ja se on meidän valmennustiimin yhteinen tuotos ja koko ajan sitä koitetaan parantaa ja kehittää, mutta ei mulla mitään pakkoa. Merellä jälleen, sitten Pesonen, tulee sitten jo Pärssinen kentälle ja Pärssinen pyöräyttää itsensä vapaaseen paikkaan Tarilla. Loistavaa sinne teidän kautta! Ja sitten pääsee Ranska välittömästi väliin ja tuleeko siitä sitten se ratkaisupaikka? Kyllä tulee. Jordan Perre iskee tyhjään reppuun. Ja laki sallii Lehtosen vuoro seuraavana. Sitten tulee maali. Kyllä. Estää tämän. Ja sieltä haetaan sitten seuraava paikka. Tuosta se tulee sitten. Ja siellä on! Siellä on! Siellä on! Noi mikä temppu! Kestääkö se tämän Suomen vyöryn? Sitten on Pärssisen vuoro seuraavana. Ja siellä on! Juuso Pärssinen uittaa jatkoajalla 3-2. Tällä hetkellä leimattuna, jotka eivät ole NHL-pelaajia. Ja sitten kiekko on maalissa. Näin se käy. Mutta vähän vaarallisesti. Näin Ruohomaa joutuu 2-1 puolustamaan. Ruotsilla kova tilanne ja sieltä tulee peto ja sieltä tulee maali. Kiinni ja viivalla on paikkaa ja sitten tullaan seuraavaan tilanteeseen ja sitten haetaan jo siellä on jo ruotsalaispelaajia pitkin ja poikin ja siellä on kyllä näin se menee. Lehtonen tällään sieltä vielä ja ohi menee. Suomi antaa loistavan vastuksen, mutta ei pysty tekemään. Sieltä tulta tulemaan ja Lehtonen paukuttaa. Tämä on hienon näköistä peliä. Kelloppa pikkuisen iskeä ja tuostahan täytyy tulla rangaistus niin kuin siitä tuleekin. Kyllä. Pesonenkin siellä vielä on. Pesonen pistää tuonne ränniin ja saman tien sieltä sitten tulee Forster epäonnistuu kuitenkin ja tuo roikkukiekko tulee kuin tuleekin tuonne. Mutta Pesonen epäonnistuu täydellisesti. Kanada iskee 2-1 ja nyt pitää kestää. Kestääkö Suomi? Ei kestä. Täydellinen punaus tulee Harri Pesoselle. Ääkkinen ehdottomasti ilman sen suurempia murheita ja siellä on! Siellä on! Patrick Puistola iskee yhteen, näin se pitää tehdä. Savu nousee! Savu nousee! Täällä ei ole mitään Paavin valintaa menossa, vaan savu nousee siitä, että Suomi iskee yhteen. Jälleen Suomen joukkueen haltuun ja sieltä porhaletaan sitten menemään ja sieltä tulee sitten paikkaa ja mutta tämä mies ei ole varmasti tuttu, hän on nimittäin Örebroon Patrick Puistola, joka tässä tällä ensimmäisen kerran ja siellä on! Puistola uittaa sieltä ja Florin jalkojen välistä siitä ensimmäinen. Suomella 1, pallukka siellä näkyy kun Johnson tulee seuraavaan tilanteeseen ja hauttelee.
sitten 23 maalimies eli Tolvanen seuraavana. Nyt Tolvanen pistähän sitten verkot Töttörölle ja Tolvanen! Sieltä kuuluu suhaus ja kihaus, kun Tolvanen iskee. Sieltä tulee Sidney Crosby ja Crosby veivit. Ja Crosby veivit pysähtyvät. Nathan McKinnon, toinen supertähti. Onko supertähti nimensä veroinen? Eikä mitään. Onko tämä tähän vai eikö se pääty? Oi, mikä sensaatio on tapahtunut. Antaa tuonne nopeasti sisään hyökkää taloille ja poikittais syötöillä satelee komeita paikkoja ja kiekko on repussa välittömästi. Sieltä tulee todella raju raapaisu. Kyllä, vetopaikkoja ei vieläkään löydy, mutta kärsivällisyyttä tuntuu löytyvän. Schreiber torjuu ja sitten seuraava paikka. Hyvin katkaisee ja saman tien Jeremy Schreiber on pois paikaltaan ja se tarkoittaa sitä. Katsotaan mikä on selvä tapaus ja mikä ei ole selvä tapaus, kun nyt tulee näyttö ja se on ei maalia. Yllättävän passiivinen tällä hetkellä. Lehtonen tulee keskustaan, Teräväinen ja antaa Eelan syötön ja yksi johtoon ja millä tavalla. Katsokaa muistuta kääntyy siellä vielä myöskin tuo oma peli ja sitten pääsee Yhdysvallat tulittamaan ja siellä on kiekko sitten maalissa, näin se on, numerot ovat 2-2. Suomi saa sitä mitä tilaa, eli toisin sanoen omalla alueella ei saada kiekkoa mailaa ties missä, joten nyt sitten Yhdysvallat pääsee vielä pyörittämään kustannuksella ei ole mailaa edes, ja sitten kiekko on maalissa. Arvotonta löylyä tulee nyt kyllä Suomen vaikka on varmaa, ja tällä hetkellä Yhdysvallat taitaa olla kyllä lähellä, niin kuin onkin. Ja sitten pääsee Lehtonen tälläämään. Antaa vielä tuohon keskustaan aivan turhaan. Ja Yhdysvallat lyö tuonne 5-2. Siinä jälleen.